Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Tervetuloa tänne Yläneen kirkkoon. Me vietetään nyt tätä kevätkirkkoa vähän tällä tavalla hassusti. Me ollaan täällä tyhjässä kirkossa, mutta on todella kiva, että sinä olet siellä ruudun toisella. Jeesus, anna meille rohkeutta olla reiluja ja opeta meitä pyytämään ja antamaan anteeksi. Kiitos, että sinä annat meille anteeksi. Aamen. Minun Jumalani, miten suuri ja mahtava sinä olet. Sinun vaatteenasi on kirkkaus ja kunnia. Valo ympäröi sinut kuin viitta.
Sinä olet levittänyt taivaan kuin telttakankaan ja tehnyt salisi ylisten vetten keskelle. Sinä otat pilvet vaunuiksesi ja kuljet tuulten siivillä. Sinä teet tuulista sanasi viejät ja panet liekit palvelijoiksesi. Sinä perustit maan lujasti paikoille. Horjumatta se pysyy ajasta aikaan. Vuorten rinteille sinä puhkaisit lähteä. Vedet juoksevat puroina ja virtaavat laaksoissa. Ne juottavat kaikki maan eläimet. Villi aasikin saa sammuttaa janunsa. Niiden äärellä asuvat taivaan linnut ja visertävät lehvissä vesien partailla. Sinä juotat vuoret korkeuksien vesillä ja maa kantaa sinun töittesi hedelmää. Sinä kasvatat ruohon karjaa varten ja maan kasvit ihmisen viljeltäviksi, että hän saisi leipänsä maasta. Kiitos taivaan isä siitä, että kevät on herännyt ja kesä tulee. Kiitos siitä, että perhoset lentää ja linnut laulaa. Ja me itsekin voidaan virittäytyä tähän kesätunnelmaan. Oletteko te jo nähnyt sammakon kutua? Niitä voi olla jossain ojissa tai lammissa. Ja sitten niistä kehittyy semmoisia pieniä nuijakaita ja sitten semmoisia pieniä sammakoita. Se on tosi mielenkiintoista, voitte mennä katsomaan. Joskus tuntuu, että omasta suustakin voi päästä vähän niin kuin sammakoita. Eli silloin sanoo jotain sellaista, mitä ei ehkä ole tarkoittanut. Ja jollekin voi tulla siitä paha mieli. Silloin on hyvä mennä sitten korjaamaan se tilanne ja koittaa kertoa, että mitä oikeasti tarkoitti. Jumala on luonut meidät kaikkia. Me ollaan just semmosia kuin me ollaan ja me saadaan kaikki olla oma itsemme ja opetella elämään toisten kanssa ja toiset saa hyväksyä meidät ja niin me sitten opimme kaikki iloitsemaan tästä Jumalan luomasta luomakunnasta ihan kuin ne pienet sammakot. Tiedättekö te, millaista ääntä sammakot pitävät? Se on sellaista kurnutusta. Niin kuin tämä soitin. Tällaisen nimi on kuiro ja tämmöisen voi ihan itsekin askarrella. Auringon
puihinkin olisi piilotettu sammakko. Taivaan Isä, minä odotan huomista ja haluan, että se tulee nopeasti. Minä haluan juosta lujempaa, kurkoittaa korkeammalle, osata enemmän. Minä odotan huomista, mutta toisinaan pelkään, mitä se tuo tullessaan. Silloin tahtoisin olla pieni, tahtoisin, että joku ottaisi syliin. Taivaan Isä, pidä minut lähelläsi, ole kanssani tänään. Huomenna ja aina. Aamen. Ja rukoilemme yhdessä Isä meidän -rukouksen. Te voitte siellä kotonakin ottaa vähän tilaa, että pystytte tekemään tämän rukouksen liikkeen. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
rinnastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. No niin, nyt meidän kevätkirkko on ohi. Kiva, kun olet ollut mukana. Jos olisit täällä, me halattaisiin sinua oikein lujasti näin, oikein kovin ja rukistettaisiin ja toivotettaisiin sinulle hyviä lomapäiviä, kesäpäiviä. Mutta nyt kun et ole täällä, niin me lähetetään sulle lentosukko täältä. Ja se osuu sua poskeen, nappaa se kiinni ja hyvää kesää! Hyvää kesää!